Se on juuri täällä. Nyt aloitetaan sitten tää mun normi B-logi-juttu. Etsin sitä oikeaa kuvakulmaa. Hienoa. Ja nyt tämän on lauantai 26. päivä ensimmäistä. Ja tänään on porukat taas kotoutunut laivalta. Siis ne oli laivalla nyt lähti perjantaina ja tuli nyt lauantaina. Joten vähän jotain uutta. Siinä on suurin piirtein vittuliaiset. Siinä on puolikas Toblerone, koska pikkuveli pöytä toisen puolen. Jotain aivan uusia läkeralaja, mitä mä en ole ikinä maistanut. Ja Perndorin bokseri. Mutta joo. Semmosta. Tänään siis mä olin kaupungilla koko pitkän päivän tai kaupungilla. Äidin siskon luona oltiin, koska sattuneesta syystä en päässyt laivamatkalle. Tänään pitäisi sitten vielä jotenkin jotain tehdä tietokoneen osalta ja silleen pistetä se nyt käymään tosta. Ei, nyt alkoi huriseen sitten kunnolla. Ja tänään nyt ei välttämättä tuu mitään hirveästi. Mitään ihmeellisyyksiä, mutta kyllä mä uskon, että tää mun V-logikanava, niin tästä tulee jotain kiva mun valoherkkyys vihii tänne päin. Niin, eli toivon, että mun V-logikanavasta tulee nyt vähän jotain järkevämpää, eli ei siis mitään pelaamista tai mitään tällaista esiin videoissa. Lähdetään vaikka, mietin, että voisi tällaista läkerolia nyt tässä sitten maistaa pikkusen. Siis tän nimi on Ender Flower. Tästä tosta hiukan sit heitetään. Heitetään hiukan tollasta. Toi menee tolleen sopivasti tohon noin. Kaikki näkee mut huhii. Se on se pääasia. Otetaan tosta jonkunlainen terase. Otetaan ettei askitrikki. Mä enkin en nähnyt näitä. Äitikin sanoi, että se osti näitä vaan sen takia, koska. Se ei ollut ikinä ennen itsekään nähnyt näitä. Ja sen takia otetaan yhdet pienet maistiaiset tästä. Eli. Siis. Voillaan vielä hiukan. Noniin, paketti auki. Se oli jo tällainen kehikko. Joo. Maski näyttää kutakuinkin tolta. Eli Ender Flower. Availlaas. Heittää roskikseen roskat, koska olen erittäin siisti ja availlaan tietokonetta. Rakenne pikkasen pyöree. Joskus voi olla neliöitäkin. Tosi jännä maku. Tää ei oo semmonen niin makea. Eikö mitään tällaista. Niinku. Ei tää ei niinku. Mä sanoisko, että tässä ei niinku salmiakkiin paljon yhtään. Mutta. Ihan kelpo pastilli. Kyllähän se käy. Mahtuu ihan hyvin. Hyvin. Tonne kokoelmaan ja koska noita on vähän, niitä on noin 3, plus toi yksi tuolla jossain, niin se voisi päätyä tonne, koska siellä on kuitenkin vähän salveiparia silleen, niin semmonen voisi päätyä vaikka sinne. Kello on siis 20:09 illalla ja tälleen. En tiedä sitten, pitäis varmaan vähän kohtaakaan lukemaan koeviikolla. Ylihuomenna on koeviikko, niin mulla on taas hyvä kuvakulma. Mennään näin päin. Ylihuomenna on koeviikko alkaa, niin semmoinen sen täytyy sitten lukea uskontoa. Sitten tiistaina on matikkaa ja keskiviikko on pyhitetty varmaan
varmaan Bilsalle ja torstaina oli kans jotain ja kuvaamataidon koe. Perjantai ei ollut sit mitään ja... Mut sit oli vielä Engun preppaus ja maanantai ja sit Englanti ja sit koeviikko onkin ohi. Et... Sit päästään taas vähän pelaileen kunnolla. Mä ajattelin, että tää koeviikko mennään tällä hissukseen eikä pelailla yhtään. Ja... Silleen. Katsotaan nyt mitä mä saan näistä tästä koeviikosta irti. Pakko ottaa vielä yksi pastilli. Tule, tule. Nonni. Erittäin hyvää. No. Silleen. En mä tiedä. Tää oli varmaan tämmönen hauska aloitus. Vielä katsotaan. Jos mä kuvailen jostain mökki. Mun mökkielämä voin kuvailla. Kaikki kysyy aina, mitä sä teet mökillä? Mitä sä teet mökillä? Aha, mitä sä teet mökillä? No, sittenpähän näette. Sittenpähän näette. Siitä tulee erittäin jännää. Jännää tulee olemaan. Semmoinen mökkeily. Mökkeily tulee olemaan jännää. Mutta joo, katsotaan jossain kohtaa. Huomenna voin tehdä ehkä videota. Ja sit mä voin kuvailla sillä pitkin päivää, että mitä mä oon tehnyt just nyt, niin sit se ei oikein. Tiedättekö te silleen, ei pätkäse se, tai ei unohdu joitain asioita. Mutta joo, ei tässä mitään, tää menee tässä kohtaa poikki ja Kalimäkö Velki, kiitos kun katsoit ja tilaa ihmeessä, jos tykkäsit hölinästä ja pulinasta. Pyyhyt täällä, morjens.